Mä ajattelin kokeilla, että olisiko mahdollista saada kaupan basilikasta lisää satoa ilman, että sitä istuttaa mihinkään. Tämmöisiä kaupan yrttejä, niin näitähän voi istuttaa tonne multaan, ottaa vaan ton muoviruukun pois, niin sit niistä saa kerättyä satoa koko kesää. Tässä nyt meillä on tämmönen 1,5 viikkoa sitten ostettu basilika. Ihan normaalista kaupasta ostettu, maksoin kuin 2-3 euroa. Tästä on vähän otettu lehtiä. Ruoanlaitto on ihan normaalisti latvottu ton ensimmäisen lehtiparin yläpuolelta suuri osa näistä taimista. Et sinne jää kuitenkin semmoista kasvupistettä, mistä kasvaa lisää basilikaa. Niin tää on ollut ihan tuossa ikkunalavalla tuossa mun takana. Saanut pelkkää puhasta vettä. Mä oon tuossa suoraan hanasta kaatanut tänne kuppiin aina jonkun verran ja sitten tää kasvi on imennyt sen mitä se on halunnut imeä siitä. Ja toi varmaan kaipaisi jo lannoitteita pikkusen. Mutta mä ajattelin kokeilla, että olisiko mahdollista saada lisää satoa ilman, että antaa mitään lisää ravinteita. Ihan vaan pelkällä vedellä ja että se on tossa. Myöhemmin sitten nähdään, että onko tää onnistunut yhtään vai onko tää ihan surkea idea.